Tässä videossa me lähdetään katsomaan katsojien autoja. Mä pysin mun katsojien laittaa niiden autoista kuvia mulle tonne mun Discord-servulle. Ja tässä videossa me lähdetään katsoa niitä ja arvostelen niitä. Jos säkin haluat päästä mun seuraaville videoille mukaan, esimerkiksi katsojien setupit, katsojien jääkaapit, katsojien mopot, katsojien autot, niin käy joinaamaan tosta descriptionista mun Discord-servulle, niin sieltä voitte laittaa kuvia tai autoista tai näistä. Okei, ensimmäinen auto meidän Marteltsin laittama Mersu. Tää on vähän sen ryypätyn näköinen Mersu, tossa on vähän kaaretkin ruosteessa ja ei oo maalipinta enää varmaan niin mintisen ja onhan tää vanhakin. Mut rehellisesti mä sanon, että mä en oo ite Mersu-miehiä, mutta on niinku, tää on niinku Mersu niinku Pemarin jälkeen niinku top 2. Mut mä en ikinä oo tykännyt näistä vanhoista Mersuista niinku ulkonäöllisesti, enkä varmaan niinku sisätiloistakaan. Mut mä voin sanoa, että ei tää niinku rumista päädystä oo, että niinku, jos tää vaikka eka auto, niin kyllä tämmönenkin natsais todellakin. Tääkin on takaveto, niin voi vetää vähän talvella, tietysti. Vähän vaan hekkepistä, ne alkaa kopissa tärissä. Mutta joo, jos vaikka tää on ekaksi autoksi, niin mä annan tälle oikeesti arvosanaksi vaikka 3/5. Okei, Laherton Mersu. Tää on ehkä vähän saman näköinen, mutta ei tää varmasti sama Mersu oo. Mut mitä mä äsken sanoin, niin mä en oo niin Mersu-miehiä ja mä en tykkää hirveästi näistä vanhoista Mersuista. Mut on tääkin tämmönen niinku ekaksi autoksi, onko se aivan sairas, tieksä. Takavetoauto tääkin varmasti on, että kyllä tämmönen auto menis niinku talvipulkkana. Et mä annan tälle 2.5/5. Siis rehellisesti, mä en oo varma mikä auto tää edes on. Et onks tää niinku volkkari? Mun mielestä tää on kait volkkari. Mut hommahan selvii, että me nähdään täältä rekkarin mukaan, että mikä auto tää on. Tää on Passatti. Elikkä tää on juu, Passatti 1.8 turbo. Bensa 150 heppaa. Siis mun mielestä mä en oo hirveästi nähnyt tämmösiä Passatteja, mutta on oikeesti aivan hemmetin mintti. No vanteet sopii ihan täydellisesti, tuo värikin on hieno. Ja nämä umpiot on jotenkin siistiä. Mä en niinku ymmärrä, mikä näissä niinku on. Tässä joku lippa vissiin. Siis voin sanoa, että tää niinku oikeesti on hieno. Et mä voin rehellisesti sanoa tälle, että niinku tyli 3.5/5. Okei, Ritardioski laitto sen veljen Volvosta kuvan. No miksi ei? Onks tää joku turvatettu Volvo vai onks tää joku vakio Volvo? Mutta rehellisesti mä voin sanoa, että mä en ikin oo tykännyt Volvoista, mutta nämä vanhat Volvot, just tän niinku korimalliset, niin nää on oikeesti ihan hienot. Mun kaverilla on tämmönen joku turvotettu siinä joku 500 heppaa. Mut siis on tää oikeestaan ihan hieno. Tää on ihan hieno. Mä tykkään tästä Volvosta. Tää on oikeesti ihan hieno, mut suurin osa Volvoista näyttää aivan ripulille. Mä annan tälle arvosanaksi, no 3. No mun mielestä tää on niitä Mersuja hienompi, joten annetaan 3/5. Okei, mikä hitto tämä on? Siis tää, joka ajaa kylillä. Niin tää on oikeesti A-luokas Sigma, kun se vetelee tuolla jossakin stadilla, stadin jossakin, tiedätkö, pikkuteillä vaan tuolla. Oikeesti, legi. Vihreä väri, toi näyttää rääväriltä, mutta tää on oikeesti aika hieno. Siis tietysti kelle tää auto sopis? Te ette voi väittää vastaan, kommentoikaa tonne, jos tää sopis Levalle. Miettikää, kun Leva on täällä kuskin penkillä vaan ja vetää ajelee siellä tälleen näin. Tää on oikeesti, tää auto pitää saada Levalle. Mut tän arvosanaksi mä annan 3/5. Okei, joku pelarimies on laittanut kuvan, ei hirveän hyviä kuvia ole. Mutta tää on joku E46 ilmeisesti. Omena, onks tässä yhtään parempaa? E46 farkku. Nää E46 on kyllä ihan hienoja. Mä en oo ite hirveen farkkumies, mutta Real Peijooni. Mikä Peijooni? Okei, tää on kyllä niin amis auto. Siis tästäkin autosta sais nää tiimiin, kun laittais nää kromeet piiloon. Nää listat kromeet laittais mustaksi ja näin poispäin. Mutta on tää ihan niinku hieno Pemari kummista kyseessä. Että mä tykkään paljon näistä vanhoista Pemareista. Mutta vittu, kun tais sedan, niin tais paljon hienompi. Annetaan arvosanaksi 3/5. Okei, sitten ne on laittu jostakin folkkarista kuvaan. 1.6 litran pommi jättää joka miehen hiljaiseksi. Mä voin lyödä melkein 4 miljoonasta vetoa sun pojan kanssa, että mun Bemari jättää ton. Silleen, että sä katot oikeesti monen kilsan päätyy asti mun noita takavaloja. Mutta golfi, nää ei kyllä mun mielestä, nää ei oo mun mielestä kyllä reellisesti hirveen hienoja autoja, mutta nää on varmasti niinku, tiedät sä, nää on niin pikku koneella, nää ei varmaan syö paljon ja varmaan verot on näissä niin vitun pienet. Et nää tämmönen olisi niinku hyvä ekaksi autoksi, jos ei hirveästi rahaa oo. Et ei tää niinku rumimmasta päädystä oo. Kyllä tänkin saa varmasti minttiä, mutta mä sanon tälle arvosanaksi 2/5. Okei, Latte on laittanut vissi jostakin peltoautosta kuvaa. Ainakin ilmeisesti on pelto, kun tää olisikin pellolla. Ja mä en niin hyvin Mersu tunne, musta tuntuu, että on Mersu. Mutta onhan tämmönen varmaan ihan lepponen. Mietitkö sä aiot olla 10-vuotiaana pellolla vittu rällää tämmöisellä? Vittu, se olisi makia. Mut ei kummosempi, ei tää niinku hieno oo. Ei peltoauto varmaan kulkkalla mikään hieno, mutta kyllä tämmönen natsas tämmönen pelto rällää. Ja sit joku on laittanut meille Audista kuvan 3 litran turbo riisseli, eli diisseli, ja semmoista 350 heppaa.
Okei, tää on legitisti aika hieno Audi, kun tää on tää Coupe vai mikä tää on tää Coupe-versio. Tää on oikeastaan aika makia. Ja 3 litran turbodiisseli. Tää on varmaan V6, joten jos tässä on joku suora putki ja dopeipi, niin toi pitää ihan saakelimoista mekkalaa. Ja hyvää semmoista mekkalaa. Ja semmoset 350 heppaa, no se näyttääkin siltä, että kyllä siinä on potkuu tossa autossa. Ja on aika mintissä. Sinun on suosittelisin laittaa noin kromeet piiloon tuolta listoista, niin näyttäis oikeesti paljon hienommalta. Ja sinun on laittaisin noin Audin kromiset logot mustiksi, se olisi ihan saakeli hieno. Ja sitten tähän voisi sopia kyllä mustat vanteet, paitsi kyllä nää kromivanteetkin on ihan hienot. Mutta jotkut tekee tämmösen tuuningin, että nää kromit näkyy näiden vanteiden kanssa tälleen, että mä en tiedä, onko tässä tarkoituksena se. Mutta vaan sanon tälle, että 4/5. Okei, joku Y-jätkä on laittanut heti Audin perää, Audin. Eli tässä on tämmönen valkoinen farkkuaudi. Hienot vanteet, ne on ihan törkeä hienot vanteet, kattokaa. Nää on ihan hiton hienot vanteet. Mä ennen tykkäsin näistä ihan saakelisti. Mut nykyään mä oon kääntynyt vähän eri vanteiden puolelle, mutta nää on tosi hieno. Ja on kyllä tosi hieno autokin. Kyllä Audit sijoittuu meikäläisen lemppariautoksi ehkä top 3. Kyllähän joku RS-Audi niinku nappais. Mutta tälle mä sanon, että 4/5, kun mä en oo ihan Audi-miehi siltikään, niin tää on 4/5. Okei, sit täältä tulee joku Volvo-mies. Okei, kunnon tuunattu Volvo-mies. Okei, kaverilla on niinku liilat vanteet. Toi ihan hieno värinen tuo Audi oli sanomassa Volvo. Tuommoinen niinku, mikä harmaa toi on? En mä oikein saa sanoa, mutta tommonen hieno harmaa. Ja siis tää Jonne on just se jätkä, kun mä ajan jostakin Oulusta kotia kello 3 yöllä, niin se tulee niinku popit päällä, laittaa ton pitkän valon päälle, niin silleen, että mä oikeastaan jää melkein ojaa. Tää on just semmonen jätkä varmaan. Mutta tämmönen Amis Volvo, mitä tästä voi sanoa? No niin, Volvo-miehen, mutta on tää ihan hieno Volvoksi. En tiedä, onko täällä joku turbo alla. Saa enemmän pisteitä, jos täällä on joku turbo, hirveen mylly tuolla kehräämässä. Mutta mä sanon nyt jo 3/5, kun en tiedä, mitä tähän tehty. Itse Peetu, tän Discord-servun tekijä, E60. Pemari, tää on 520, suorakutone, bensa, jumalauta. Mä en tiedä, miksi sulla on tässä Viron rekkarit ilmeisesti on, mä en tiedä, onko sä hakenut tästä Virosta. Mut E60, mäkin omistan tämmösen auton, mutta paljon hienomman. Mulla oli vaan M-sportattu ja näin poispäin, ja 530 oli vähän enemmän tenkuu. Mut E60 on kyllä hieno, mä en kyllä tykkää tästä etuosasta ollenkaan, koska ei oo M-sporttia. Ja vanteet on aivan hirveet, mutta on varmaan talvivanteet. Mä annan tälle arvosanaksi 3.5/5, jos on se M-sportti, niin olisi 4/5. Okei, joku on laittanut mulle jostakin vitossarjan F10 kuvan. Tää on oikeesti ihan törkeä hieno. Valkoinen väri, ihan törkeä hieno. Tässä on laitettu kromit piiloon. Mustat vanteet, lippaa löytyy. Ai että. Mä en tee yhtään, tässä 4 putkea. Mä en tiedä, onko tää oikeesti joku tehopeli. Vai onko tää joku tämmönen, joku 520 4 putkella. Ei mitään tietoa. Ois ollut ihan kiva tingi laittaa vähän noita malleja tohon noin. Jos rekkari ei ole näkyvillä, me ei näe kummiskaan mikä se on. Mutta tää on ihan hiton hieno, voin sanoa. Tää on ihan hiton hieno. Kyllä tämmöisellä kelpais ajella rehellisesti. Mä annan tälle arvosanaksi legit. Saa puhtaan 5/5, koska vitossarja ja näin tuunattu. Nah, okei. Täällä on tämmönen punainen auto. Tää näyttää semmoiselta mummon autolta. Eli tää on varmasti jonku... Hei, Suomi pelaa. Ootsä laittanut sun mummi ja papan autosta kuvan? Koska tää on joku mökkimaisema. Eli tää on varmasti joku mummi ja papan. Onks tää Bentley vai onko? Mä en oo ihan varma. Mutta aika rankasti kyllä kohdellaan Bentley tässä talvi tälleen niinku... Talve alla on vaan seisomassa lumihankeessa. Mut mitä mä sanoisin tällä arvosanaksi? Tää on ihan hieno tämmönen, jos tää on se just Bentley, niin tää on kyllä ihan hieno. Niinku silleen, eikö tää aika herrasmiesauto? Mä sanon tälle 3/5. Okei! Okei, Silu laittaa meille oikeesti hienosta autosta kuvan. 335 diesel F31, about 350 HP, tehtaan M-Sport, jne. Mä voin sanoa meinaa, että tää on oikeesti makee. Tällä kaverilla on sama sisusta kuin meikäläisen E92, samalla värinen palkoinen tommonen kermanen. On meinaa hieno. Ja on M-Sportti, hitto, jätkä, sun on pakko laittaa oikeesti. Nyt mä toivon, että sä joku päivä teet mun takia tän. Tai jos sä et oikeesti tykkää, tai se ei oo sun maku, niin älä ei tietenkään tee. Mut mä toivon, että mä näen täältä jätkältä vielä joku päivä kuvan sen Bemarista, että sillä on tupla ulostulot. Semmoset jäätävät torvet. Jumalauta, kun sä laitat semmosen diffun tohon, että... Ja putken, niin jumalauta, toi on niin paljon nätimpi. Toi tossa tulee liikaa 3/30 vibe, koska toi on yhdellä puolella noin 2 putkea. Mutta on ihan törkeä hieno, on tää lippa täällä. Ai että, toi on kyllä oikeesti hieno. Mä sanon tälle arvosanaksi, että 5/5. Noniin. Sit Sussi laittaa meille E91:stä kuvan. En tykkää vanteiden väristä kyllä yhtään. En todellakaan. Mut on tätäkin niinku tuunattu ja puunattu selvästi. On kromideleitä ei tehty ja... Tää on ihan hieno. E91 on ihan hienoja kyllä, joo. Mut ei oo kyllä meikäläisen maku. F31 on paljon hienompia, mutta 91 ei oo niin hienoa. Mä enemminkin ottaisin 92. Mut tää on vissiin 330 luultavasti. Varmaan diisseli. Ja kaverilla finnilliset kilvet vaan tuolla mustalla värillä. Ottis siitä teipannut tai jotain. Niin tilaa nyt hyvänen aikane finnittömät kilvet mään. Ja
Myös tälle vanhalle autolle tai tälle näin jo tilaa finnittömät kilvet. Mutta tälle mä annan arvosanaksi, mä en niin tykkään näistä, niin 3,5/5. Sitten joku Renete on laittanut tässä mun ex-Toyota Supra MK3. Siis nää on ihan sairaita vehkeitä oikeesti. Vittu tämmönen olisi siisti omistaa. Kelaako sulla on tuolla joku kunnon turbokitti ja vittu kunnon motti tuolla ja... Ja niin, että oikeesti... Ai juman kautti, nää on kyllä... Mä en ennen tykännyt yhtään näistä helvetin silmistä, mitkä nousee, mutta on ne oikeesti aika päheet, niinku rehellisesti. Ei huono, mutta tohonkin sä on tilaa silloin finnittömät kilvet, ois ollut paljon nätimpi. Harmi, että me ei nähdä takaa kuvia tästä, mutta mä sanon tälle oikeesti 4/5. Sitten vika kuva, joka on laitettu, niin on laittanut Ryhti, joka on laittanut Mersusta kuva. Mä en oikeesti tunnista näitä Mersuja, mikä Mersu-malli tää on, mutta hienot vanteet siinä on, ja tää on ihan hienon värinenkin, ja näin poispäin. Varmasti Mersumiehet tykkää tästä Mersusta. On tää oikeasti on kliini, mutta voin sanoa, että ei ole hienompi kuin meikäläisen E92. Kun mä oon niin aina ja ikuisesti bemarimies. Kommentoikaa tonne alas, että onks sä bemari vai mersumies vai audimies. Mutta tähän mä antaisin arvosanaksi. Mä oikeesti sanon, että tää on ihan mintti niinku Mercedes-Benz, että tää on niinku 4/5 rehellisesti. Eli vissiin paras Mersu, minkä mä oon saanut tänne näin. Mut ei siinä, tää video alkaa olla paketissa. Muistakaa jonottaa nyt Discord-servulle Descriptionin kautta ja tulla laittamaan teidän setupeista, autoista, jääkaapeista, mopoista, kuvia, jos haluatte päästä seuraaville videolle. Mut joo, jos tää uusi kanavalle, pistäkää kanavalle tilaukseen ja pistäkää ihmiset tykkäystä. Ei siinä, nähdään seuraavassa videossa. Se on mun päästä, mä ries.